Se oli minä ja entisen vanhemman poika ja mulla oli tää henki. Mulla tässä kädessä tuli tossa tommonen 4 miehen naarmu koko ajan. Sulla ei tullut mitään? Mä näin vaan kolta lähti ilmaan, sit mä nostin kädet tavallaan silloin. Mä näin kaikkea lentää kiviä ja lasia ja niitä ihan järjestetty saipaan. Se oli lentää tyyppiä, ei kasvoi mitään näkyä. Silloin Game Over kuvaukset oli kesken, että oli mennyt se Game Over elokuvassa tää monologi vankilan kuulustelutilanteesta on sen tekemättä kummasti. Ja tämä monologi tulikin, kun